ollaan tällä kertaa saavuttu tänne perille parkkitaloon ja matkataas tästä perjantai-päivän kunniaksi eteenpäin hisseille ja käydään vaikka vähän kahvilla. Oof! Siinä on Oof-rekkari. Pif, bam, oof! Sehän oli se, sanotaan se, luvun Batmani se. Oof! Näin mennään hissillä tästä eteenpäin. Noin. Tässä pieni juttu. Ja tänään pitäisi tosiaan pitää vielä lähetyskin, radiolähetys. Itse saapuu näihin kuviin ja tunnelmiin.